to her. Okay, right. I know, that's what I'm saying. Alright, are you alright with it? This is not gonna be epic. Look at that. Okei, mun Suomen lippu on tippunut, mutta mä halusin nyt vaan tulla vähän puhumaan näiden ekojen päivien fiiliksistä. Okei, kun mä tulin tänne ja näin mun isäntäperheen ekaan kertaa, niin mähän siis täysin kadotin mun englannin kielen taidon. Tietenkin johtui siitä, että mä en ollut nukkunut ihan ja oli hirveä väsymys. Ja sitten se, että jännitti tietenkin nähdä uusi perhe. Nähdä ihmiset, joita ei ole ikinä nähnyt ennen. Mä en oikein osannut muodostaa lauseita. Mä ymmärsin, mitä he puhuu, mutta mä en osannut itse muodostaa lauseita. Ja sitten se alkoi vähän stressaamaan mua, kun mulla oli niinku mä en niinku osannut puhua englantia. Vaikka englanti on yleensä ollut tosi helppoa mulle ja sellaista melko luontevaa, niin se ei vaan siinä vaiheessa, siis siinä kun mä tulin tänne, se ei vaan jotenkin yhtään tuntunut omalta. Mä olisin, että eihän tästä tule mitään, kun mä en niinku vaan saa sanoja suustani. Ihan se valmiiksi jo, että muuttaa uuteen maahan, ihan uusien ihmisten kanssa, aivan uuteen paikkaan. Vaikka sitä ei ajattelisi, että se olisi niin stressaavaa, se on oikeasti ihan mieletön muutos. Mulla on pakko sanoa, että mulle nämä ekat päivät on ollut tosi vaikeita. Ihan sen takia, että mä oon ollut tosi väsynyt, mikä on tietenkin ymmärrettävää. Mulla on ollut migreeni ja ihan siis aivan kestämätöntä päivän väsymystä. Mut sit yöllä mä en ole kuitenkaan saanut nukuttua. Eli sellaista stressiä on ollut tästä koko jutusta. Mä en halua yhtään nyt niin kuin iltokuvittaa tällaista vaihtokokemusta ja vaihtokokemuksen alkua. Koska mulla oli oikeasti sellainen fiilis, että mä haluan kotiin, että mä en niin kuin halua olla täällä. Mä haluaisin nyt vaan siis tulla puhua tästä aiheesta sen takia, että nyt kun tässä muutkin vaihtarit aloittaa tässä kesän lopulla tai syksyn alussa oman vaihtovuotensa tai vaihtonsa ylipäätänsä, niin ne ekat päivät ja ekat viikot on oikeasti tosi vaikeita monelle, ei kaikille. Että jos sulla on helpot niin kuin ne ekat päivät, että kohta se on huono osa, kun sitten taas oman nilkkaan myöhemmin ei. Vaan että etenkin jos sä lennät yhtään kauemmas, niin se jetlag ihan oikeasti se vaikuttaa niin paljon. Niin anna itsellesi aikaa ja totu siihen uuteen ympäristöön, uusiin ihmisiin, uuteen perheeseen rauhassa oikeasti. Ja äläkä ahdistu siitä, että jos sä et ekojen päivän aikana jaksakaan tehdä kaikkea, jaksa nähdä kaikki ihmisiä, jaksa nähdä sitä uutta ympäristöä, kiellä kaikkea. Koska ei se ole realistista. Ja sun isäntäperhe ymmärtää. Ja sen mä haluan vielä sanoa, että siis vaikka noin mun ekat päivät oli vähän raffeja, niin nyt on esimerkiksi ollut tosi hauskaa ihan oikeasti. And then that's Ponyo. Yeah. Salty and it's yuck. Everything else is fine, but it doesn't taste like. Tastes like Easter chocolate. Yeah, like candy. The one you trade for the other chocolate. I don't even want to look at them. It's disgusting. It got like lava. Look, more at mint. It is mint. It's like an arrow, but it's like not. No, it's soft in the middle. Yeah. Do you like it? You like it? It's off-putting it being brown, not green. Yeah. Okay. Oh, they're hard.
It's still salty. This is meant to be like lolly. I also gagged on that one. Oh my god. How'd you rate it? Did you see a 0? That is disrespectful. I think I am saying a 0. It's pink! We still do a line for shake at my work. No way. Yeah. Espresso flavoured milk, caramel, white chocolate. Eating the vanilla flavored custard, like actual one, out of the box. Yeah. There was, I don't remember who used to be there. Charlie Whittaker. What did you eat? I'm seeing that too. Oh, okay, got it. Wet. Dishes. I hate something. Ulkona sataa. Todennäköisesti koko päivän tulee satamaan. Tuo on tosi pilvistä. Joten mä en tiedä, mitä me tullaan tänään tekemään. Mutta just äsken huomasin, että kun nää tykkää laskettelusta, me ollaan todennäköisesti menossa laskettelemaan joku viikonloppu, niin mä olin sille, että okei, että mä otan mun omat lasketteluhanskat mukaan. No otinko omiani? En. Tää on mun oma hanska, mutta tää on mun iskän hanska. Mitä oikeasti siis ei voi olla todellisessa. Okei, nää on onneksi eri paria, että mä voisin periaatteessa käyttää, mutta tää on liian iso. Niin mun pitäisi nyt varmaan hankkia uudet hanskatkin. And voila, Amazing. mac and cheese slop. Oh yeah, he thinks it's gonna be. Hei, ihana kun katsoit tämän videon tänne asti. Tästä videosta tuli vähän lyhyempi kuin mä olisin ehkä alun perin odottanut tai halunnut. Tai siis ehkä niinku suunnitellut. Mutta se ei haittaa. Mulla alkaa koulu ihan tossa itse asiassa ylihuomenna. Sieltä tulee varmasti sitä videota. Mä oon saanut kuulla, että koulussa ei siis saa kuulemma pitää puhelimia. Eli ei ehkä tule ihan kauheasti sellaista niin kuin itseään kuvattua siellä ainakaan. Mutta mä yritän ottaa joitakin pätkiä ja sitten kertoa, niin kuin ylipäätään kuvata jonkinlaista videoa sieltä, että minkälaista se koulu on. Mun hostiskon kaveri, joka oli täällä pari päivää sitten kylässä, niin hän oli sillä, että joo, ehdottomasti me kuvataan sitten kaikki sun reaktiot noihin kouluruokaan ja kaikkeen, kun näillä on siis myös ilmainen kouluruoka täällä. Niin mä olin se, että oi ihan on mahtavaa, että näähän niin kuin tukee ihan täysin tätä mun YouTube-uraa. Mä toivon, että tää video ei ollut liian sekava. Tässä oli aika paljon eri päiviltä. Aika paljon erilaista sisältöä, mutta mä yritin tehdä tästä mahdollisimman selkeän. Ja niin kuin näkyy tästä videosta, niin ei täällä ole mitään sellaista niin kauhean ihmeellistä tullut tehtyä. Ja sen takia tästä videosta tulikin ehkä vähän lyhyempi kuin mä olisin suunnitellut. Totta on ollut hirveä jetlag, niin kuin oikeasti. Mä oon ollut ihan hirveän väsynyt, niin ei oikein jaksanutkaan tehdä mitään. Mutta myös sen takia, että vaihto ei ole lomamatka. Se on siis, sä menet uuteen maahan, toiseen maahan, elämään sitä niiden arkea. Ja mun mielestä toi on tärkeää pitää mielessä kaikilla, että vaikka vaihdossa sä pääset kokea uusia juttuja, aivan upeita asioita, mitä sä et välttämättä sun kotimaassa pääse kokemaan, niin vaihdon tarkoituksena on kuitenkin, että sä pääset näkemään, minkälaista se elämä on toisessa maassa. Ja että sä pääset sellaiseen erilaiseen arkeen mukaan. Ja mun mielestä se on tosi hienoa ja mä oon ainakin nyt kyllä todellakin tykännyt näistä tällaisissa uusseelantilaisissa tavoista ja ainakin tämän mun perheen tavoista ja uusseelantilaiset ihmiset on aivan ihania. Mun mielestä jotenkin aivan mahtavia, ne on kaikki todella ystävällisiä. Niillä on vähän erikoinen aksentti, pakko sanoa. Itse asiassa yllättävän selkeä, mä luulen, että se on ollut hankalampi ymmärtää. Mutta niillä on tosi paljon slangisanoja, niistä mä oon vähän sellainen I'm sorry. Niin sit se on joskus ehkä vähän vaikea ymmärtää. Ja hei, aivan mieletön kiitos kaikille ihanista kommenteista tuohon ekan videoon. Mä en todellakaan osannut olettaa, että toi olisi saanut noin hyvän vastaanoton. Joten kiitos kaikille. Ja yritän kuvata kyllä mahdollisimman paljon täältä. Koska mun mielestä tämä kuvaaminen on myös hauskaa ja sit se on tietenkin itse kiva katsoa jälkeenpäin myös, että minkälaista se nyt oli se elämä siellä Uudessa-Seelannissa vaihdon aikana. Hei, kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään ensi videossa.